kylvöllä. Oltiin jo eilen pikkusen aloittelemassa, niin kuin koneesta näkyy. Sade tuli ja Huraseksi heitti. Vannoteluukut. Kakkoslovea. Noin. Sitten vihdoinkin viljankylvänkin laittaa ohraa maahan. Noin. Siellä räpini tuuppaa siementä maahan ja lannoitetta. Nyt ollaan melko pölyisissä olosuhteissa. Eilen meille kävi niin, että päästiin aloittamaan viljankylvö ja tuli tämmönen sade- ja raekuuro, mikä sitten pysäytti sen. Saatiin joku hehtaari vähän alkuansa ja se on aina tää aloitus vähän hidasta, kun taas melkein vuosi vierähtänyt siitä viimeksi kaikkia koneita käyttämään. Tosiaan tää CHC-navin automaattiohjaus uutena kapulana vielä tässä ohjaamossa. Siinä on nappeja ja namiskuukkeleita vähäksi aikaa, kun koittaa harjoitella kaikki. Vielä lähdettiin semmosesta hiukan epämuotoisesta kappaleesta. Ei ollut ihan parhaimmillaan kaikki jutut. Siinä osui vähän olla hermo pinnassa. Joo, tuossa näyttää kun ruutu maalaa siellä sitä mukaan kun traktori etenee. Tehdään tämmöset suorat ajouraan. Tavoitteena olisi kyllä, että taisteet ja systeemit viimeisenä. Mittariin joku 7,5 hehtaaria tullut tänään. Sitten jotain. Tää on tää kaukosäädin. Sellaista ominaisuutta tässä ei vissiin vielä ole, tai en ole aivan selvillä, että se lähtisi tuolta automaattisesti maalaamaan jälkeen, kun koneen laskee maahan, että se saisi sellaisen kytkimen. Tuolla jossain laitteessa oli sellaisia, kyllä. Tykkäsin kovasti se, että toimii vähän niin kuin täällä joutuu tuosta kaukosäätimen napista aina maalauksen päälle laskee koneen. Se ei aina ihan otakaan, että se on hyvin sellainen. Tosiaan ensinkin pellon kertaalleen ympäri. Niin siihen niin sen 21 metriä ruisku, niin sitten 3 metrin koneella siihen tulee 21 metriä, eli 7 kierrosta. 7 kierrosta kylvetään ensin ja tai kylvetään viimeksi oikeastaan. Kylvetään viimeksi 7 kierrosta sitten kun koko keskusta on tästä. Automaatin pois päältä ja maalaukseen ja nostan koneen samalla. Näistä käännös ja näitä
päin. Näyttää lannoitekuorma saapua vähemmän. Vastointaa. Ohran kylvöä. Tässä on vähän tämmönen monimuotoinen kotipelto. Tätä täytyy aina hiukan pähkäillä, että miten tätä lähtee suorittamaan. Tää siis tekee kulmaa vähän joka suuntaan. Tuolta kulmasta alkaa. Samalla tehdään sitten koko uusi navigointilaite. Samalla pellolle rajat sillä, että se näyttää. Kun päästä toivottavasti siellä on semmonen vierittävä urastus sitten. Tulee maisemasta kaunista. Rupee pellot viheriöimään. Viippaus kertoo, että tästä lähtee ruiskutus puuraa seuraavalla kierroksella. Siirrytään pari siemenriviä kylvämättä. Siihen sitten ei turhaan sotketa tota. Siellä siinä missä on jotain kasvissuojeluruiskeita. Testaamaan miltä toi kylvön jälki näyttää. Eli lähdetään kaivaa pari siementä tuolta ylös ja katsotaan kuinka syvälle se menee. Sieltä katsomme, kylvärivi menee suunnilleen tuossa kohtaa. Tuolta löytyy siementä rivissä tasaisesti. Tuosta kun painaa, niin ihan jees. Ihan ok. Jaha, puhelin soi. Ja niin, sit vähän etukäsin kuvaa mitä tää on. Sieltä tuulilasin puolelta. Fearless now or never.
rise before the sound. The moment they realize it will be gone. They put us on the fish